No niin, moro. Oikein mahtavaa sunnuntaita just sulle, joka katot tätä näin. Juu, tosiaan. Sanoin, että mä tekisin kerran viikkoon videon tuossa edellisvideolla. Ja tässä on nyt ollut 2 viikon tauko. No, mä oon ollut kipeänä ja ei oo oikein löytynyt motia tehdä. Että pahoittelut siitä. Mut joo, tästä eteenpäin ajattelin tähän kerran viikkoon video. Saa nähdä, mitä mä keksin näille videoille. Mut joo, mä ajattelin pitää nää myös silleen, että kun mä avaan suuni tälle kameralle, niin se pysyy tällaisena, mä en editoi sitä mitenkään, koska muuten se näyttää omasta mielestä tosi tyhmältä, että mä sanoin jotain sitten tökkäsen ja sitten se vaihtaa kohtaa. Mut joo, oli mulla asiaakin. Tässä on aika lailla kaikenlaista tapahtunut tässä näin nyt, että oli julkistaminen, missä julkistettiin, että me ollaan vitoskaudella mukana siellä. Spekulaatiot on ollut kovia siitä, että ollaan mukana ja nyt se on käynyt toteen, että me ollaan siellä. Ja yksi syy itsellä ainakin, minkä takia mentiin sinne uudestaan, on se 3. kausi. Se ei mennyt niin vahvasti. Nähtäväksi jää, miten tämä 5. kausi meni, että ei voi sanoa mitään, mutta kaikki selviää aikanaan. Pakko sen verran sanoa, että meillä oli kyllä huikea äijäporukka ja mimmit oli kans huikeet siellä. Kohattuu nostaa hienoja tyyppejä kaikki. Ja notskit, ne oli pahoja paikkoja. Kunnon grillaus, kovaa liekki, aivan raffia touhuu. No, se varmaan oli just sen takia vielä rajumpaa se grillaus, koska oltiin toistamiseen. Sami varmaan oli aika kyllästynyt näkee taas samaa naamaa, se mitä vittua sitä taas teet, et sä oppinut kerrasta. No en näköjään, toistamiseen piti mennä ja niin. Joo, ei siinä sen enempää, että kaikki selviää sitten aikanaan ja kohta se taas alkaa se hullun mylly pyöritys ja jänne, että mielenkiinnolla odotan, mitä on tulossa. Trailerin perusteella aika raffia settiä tulossa. Traileri, mikä pyöri nyt tuolla noin. Joo. Mitäs mä enemmän tähän sanoisin? Ei mulla oikeastaan varmaan tän enempää tähän aukku. Että tämmönen pikkainen video, missä tosissaan sanon, että ollaan mukana taas ja seuratkaa ihmeessä, miten käy. Ei siinä. Kiva, kun katsot videoa ja nähdään ensi video. Moro!